Mikä on kirkon tilanne Suomessa? Mitä sinä kerrot, jos joku kysyy, mitä on kristinusko Suomessa? Muutamia päiviä sitten täällä Lappeenrannan keskustassa oli hieno kristillinen juhla. Koko kaupunki oli kuin suuri teatteri ja jokainen näki Jeesuksen Kristuksen ristin tiellä. Noin 15 000 ihmistä kokoontui nähdäkseen tämän spektaakkelin. Myös minun ystäväni Syyriasta olivat täällä. He ovat kristittyjä ja he todella tietävät, mitä on kristittyjen vaino. Minä olin hyvin iloinen, että nyt he saivat tällaisen kokemuksen. Meillä on uskonnon vapaus. Meidän ei tarvitse pelätä olla kristittyjä täällä Suomessa. Tämä on hieno lahja Jumalalta. Tämä on hyvä lähtökohta aloittaa. Mitä on kristinusko Suomessa? On helpointa aloittaa perusteista. Suomen evankelis-luterilainen kirkko on suurin kirkko Suomessa. Noin 76% koko Suomen väestöstä on tämän kirkon jäseniä. Ja tästä syystä me kutsumme tätä kirkkoa kansankirkoksi. Mutta Suomessa on myös toinen kansankirkko, ortodoksinen kirkko. Vähän yli 1% Suomen väestöstä on ortodoksikristittyjä. Suomessa on myös joitakin vapaakirkkoja ja yksi suurimmista on helluntai-kirkko tai helluntai-seurakunnat, jotka muodostavat noin 1% Suomen kansasta. Mutta jos haluat arvioida, mitä on kristinusko Suomessa, niin sinun on tarpeellista tutkia nimenomaan luterilaisia. Tämähän tarkoittaa noin 4 140 000 kastettua luterilaisen kirkon jäsentä Suomessa. Tämä on suuri joukko meidän kansamme. Ja kaikilla heillä on kristityn nimi. Mutta rehellisesti sanottuna tämä tilanne ei kuitenkaan ole aivan näin kaunis. Suomi on hyvin maallistunut maa. Ainoastaan muutama prosentti suomalaisista kristityistä menee säännöllisesti kirkkoon. Kansallinen luterilainen kirkko on kuitenkin hyvässä asemassa suomalaisessa yhteiskunnassa. Mutta tämä napanuora kansan ja kirkon välillä on silti joskus ongelmallinen. Aikaisemmassa historiassamme hallitsija käytti uskontoa hallintonsa välineen. Suomalainen kirkkohistoria tuntee hyvin tämän ilmiön. Mutta nyt suomalaisella kristinuskolla on uudet haasteet. Me olemme eläneet pitkän aikaa hyvinvoinnin keskellä. Meidän kansamme on unohtanut erään tärkeän asian. Kaikki hyvä tulee Jumalalta. Meidän vapautemme ja demokratiamme on hyvä asia, mutta demokratia on myös meidän ongelmamme. Nykyään kansa saa päättää, mikä on meidän kansankirkkomme, luterilaisen kansankirkkomme suunta. Ja mitä meidän pitäisi tehdä, jos äänestäjät eivät pidäkään pyhästä raamatusta? Voimmeko me vaihtaa pyhän raamatun totuuden, jos kansa sanoo niin? Monet asiat ovat tietenkin meillä vielä varsin hyvin, jos katselemme niitä ulkonaisesti. Meillä on Jumalan palvelus joka sunnuntai melkein kaikissa suurissa luterilaisissa kirkkorakennuksissamme. Kaikki luterilaiset pastorit puhuvat melkein samoilla sanoilla kuin aikaisemminkin. Niin, mikä on muuttunut? Meidän maallistunut kansamme on valinnut paljon pastoreita, joilla on samat arvot kuin heillä itsellään. Ja sanat eivät enää tarkoita samoja asioita kuin aikaisemmin. Kun he puhuvat armosta, se tarkoittaa moniarvoisuutta eli pluralismia. Kun he sanovat sanan sovitus,
se tarkoittaa yhä kasvavassa määrin ainoastaan sovinnon tekemistä ihmisten välillä. Jeesus on heille ainoastaan hyvä esikuva, kuten muslimeilla ja Jehovan todistajilla. Monille heistä Jeesus ei ole enää todellinen syntiuhri. He eivät tarvitse Jeesuksen uhria, koska he eivät halua puhua enää synnistä. Niinpä, vähän kerrassaan, askel askeleelta he kadottavat uskonsa. Jeesus ei ole heille enää todellinen Jumalan poika, ainoastaan humanistinen idea. Raamattu kuvaa meidän sekularisoitunutta, maallistunutta kristillisyyttämme hyvin. Heillä on kyllä jumalisuuden muoto, mutta he kieltävät sen voiman. Sen kaltaista karta. Klassisesti me kristityt uskomme, että Pyhä Raamattu on Jumalan ilmoitus. Mutta nyt demokratia on osa suomalaista kansankirkkoa. Nyt meidän maallistunut kansamme haluaa vaihtaa melkein kaiken. Se, mikä ennen oli kuolemansynti, se on nyt kansalaisoikeus myös kirkossa. Minä tarkoitan tällä homoseksuaalista elämäntapaa. Aikaisemmin pastorin virka oli varattu ainoastaan hyvämaineisille miehille. Nyt se on avattu myös naisille, homoseksuaaleille ja uudelleen avioituneille henkilöille. Ja kaikki tämä on vastoin Raamatun kriteerejä. Kaikki tämä vahingoittaa kristillistä elämää hyvin paljon. Kansallinen luterilainen kirkkomme on kadottanut sanomansa. Se ei ole kadottanut ainoastaan moraaliaan, se on kadottanut myös uskon tunnustuksensa. Ainoastaan 50% kansankirkon naispastoreista uskoo, että neitsyt Maria oli todellisesti neitsyt. Ainoastaan puolet kirkon työntekijöistä uskoo, että on olevassa iankaikkinen rangaistus tämän elämän jälkeen, jos sinä et usko Jeesukseen Kristukseen. Monet pastorit halveksivat vanhaa testamenttia ja myös apostoli Paavalin sanoman tärkeyttä. Jopa arkkipiispa kansankirkossa on julkisesti puolustanut homoseksuaalista elämäntapaa. Monet suomalaiset eivät enää mene tähän evankelis-luterilaiseen kansankirkkoon. Ainoastaan pieni prosentti käy Jumalan palveluksessa. Suomalaisen kristillisyyden pääongelma on siinä, että se ei ole enää valo ja suola. Onneksi tämä ei ole aivan koko kuva kuitenkaan. Ortodoksinen kirkko Suomessa tekee vielä hyvää työtä uskollisesti. On olemassa myös herätysliikkeitä kansallisen luterilaisen kirkkomme sisällä. Jotkut noista suomalaisista herätysliikkeistä ovat syntyneet jo niissä historiallisissa vaikeuksissa, kun valtion kirkossa hallitsija käytti uskontoa oman hallintonsa välineenä. Ja jotkut näistä liikkeistä ovat vieläkin elossa ja tekevät työtään uskollisesti. Eräs näistä liikkeistä on Suomen luterilainen evankeliumiyhdistys. Se on yhdistys, joka tekee työtä sekä kotimaassa että ulkomailla lähetystyönä. Se tarkoittaa siis evankeliumin julistusta Kristuksesta ja Raamattuun perustuvan kirjallisuuden levittämistä ja luterilaisessa tunnustuksessa pysymistä. Evankeliumiyhdistyksellä on 350 paikallista yhdistystä ja siihen kuuluu yhteensä 17 000 jäsentä. Yhdistyksellä on suurimmissa kaupungeissa Helsingissä, Tampereella, Turussa, Jyväskylässä ja Lahdessa myös aivan täysimittaiset kirkot,
Sen lisäksi on myös noin 30 rukoushuonetta ja kansalliset evankeliumijuhlat kokoavat joka kesä suuren joukon ihmisiä, noin 10 000 osallistujaa. Kaikki perinteisten herätysliikkeiden pastorit uskovat, kuten Raamattu opettaa. He tunnustavat koko apostolisen uskon tunnustuksen. He vastustavat homoseksuaalista elämäntapaa, eivätkä palkkaa naispastoreita omiin organisaatioihinsa. Vaikka suomalaiset kristityt ovat taipumaisia kärsimään hiljaa, voit kuvitella, että tällainen tilanne ei kuitenkaan ole helppo. Kenellä on lupa käyttää meidän vanhoja kirkkojamme? Nyt maalistunut kansa on enemmistönä kansallisessa luterilaisessa kirkossa. Onko siis ainoa mahdollisuus murtaa tämä vanha kansallinen kirkkosysteemi? Vai olisiko vielä parempi odottaa parempia aikoja? Aidot kristityt ovat tässä suhteessa monien erilaisten näkökulmien jännitteessä ja myös valitettavasti monien riitojen. Minä olen pastori Suomen luterilaisessa evankeliumiyhdistyksessä ja minulla on myös ollut vaikeaa työskennellä Suomessa. En ole varsinaisesti edes yrittänyt päästä Suomen kirkkoon töihin näihin vanhoihin kauniisiin kirkkoihin Suomessa, ja syy on tämä. Jos teologian opiskelijana julkisesti kritisoi homoseksuaalista elämäntapaa ja naisten vihkimistä paimen virkaan, niin ei voi vastaanottaa pappisvihkimystä Suomen evankelis-luterilaisessa kirkossa. Ja minä kuulun tähän joukkoon, jotka kritisoivat. Koska tiesin tämän ongelman, siksipä kysyin jäsenyyttä naapurikirkostamme, sisarkirkostamme Venäjällä eli Inkerin kirkosta. Ja niin, minä olen siis pakolainen omassa maassani. Olen Inkerin kirkon jäsen ja Inkerin kirkon pastori, mutta elän ja työskentelen ensisijaisesti Suomessa. Suomessa on kymmenittäin nuoria luterilaisia teologeja, jotka eivät voi vastaanottaa pappisvihkimystä kansallisessa evankelis-luterilaisessa kirkossa. Ja tämä siksi, koska nämä miehet omaavat vanhan apostolisen uskon ymmärryksen. Suomalainen luterilainen kirkollinen tilanne on hyvin kummallinen. Virallisesti kaikki on järjestyksessä ja kaikki luterilaiset tunnustavat samaa uskon tunnustusta. Mutta käytännössä maalistunut enemmistö alistaa näitä uskovia. Joskus tämä peli on myös hyvin likaista. Antakaapa minun kertoa muutamia esimerkkejä omasta kaupungistani Lappeenrannasta. Lappeenrannassa vietettiin kristittyjen yhteistä rukousviikkoa, joka oli tarkoitettu kaikille kristillisille tunnustuskunnille. Eräs kiinalainen kristitty kertoi kokemuksiaan kristittyjen vainoista maanalaisesta kirkosta. Minä olin juuri siirtynyt Suomen luterilaisesta kirkosta Inkerin luterilaiseen kirkkoon. Rukousviikon pääjuhla oli paikallisessa helluntaiseurakunnassa ja kaikki tunnustuskunnat oli kutsuttu kuuntelemaan kiinalaista veljeämme ja rukoilemaan yhdessä. Kun minä tulin tuohon kirkkoon, eräs paikallinen pastori sanoi minulle, jos sinä tulet sisään, niin toiset luterilaiset pastorit tekevät boikotin eivätkä osallistu tähän yhteiseen hetkeen. Voitko kuvitella? Minun luterilaiset veljeni yrittivät painostaa paikallista helluntaiseurakuntaa toimimaan minua vastaan. Ja tämä tapahtui ekumeenisen rukousviikon aikaan ja samassa tilanteessa, jossa oli myös meidän vainottu veljemme yhdessä meidän kanssamme. Oletko koskaan kuullut mitään tämän kaltaista? Minä ajattelen, että tämä on aika likaista peliä.
Toinen minun esimerkkini on myös aika omituinen. Suomen evankelis-luterilainen kirkko ja Inkerin luterilainen kirkko ovat sisaruksia. Meillä on yhteistyösopimus, jonka mukaan hyväksymme kasteen ja hautaamisen ja tällaisia kirkollisia toimituksia toistemme välillä. Ja minä olen siis Inkerin luterilaisen kirkon pastori. Mutta olen monta kertaa joutunut tilanteeseen, kun suomalaiset kristityt ovat pyytäneet minulta apua. Itkemme heidän kanssamme ja hautaa meidän rakas ihmisemme. Silloin minä olen vastannut, tietenkin minä haluan auttaa teitä ja seisoa teidän vierellänne. Sitten minä olen kysynyt lupaa siunata ja haudata tämä vainaja haudan lepoon. Ja mitä? Suomalaiset pastorit ovat sulkeneet heidän siunauskappeliensa ovet. He eivät ole hävenneet pelata omaa valtapeliään ihmisten surun kustannuksella. Minä sanon, että tämä on likaista peliä. Niinpä on totta, että kristillinen usko on katoamassa nopeasti Suomessa. Suomi on jo nyt suuressa osin jälkikristillinen kansa. Nyt minä luulen, että sinä haluat tietää, että mitä me olemme tehneet. Koska on melkein mahdotonta löytää paikka Suomen evankelis-luterilaisessa kansankirkossa, jos ei sitten halua tehdä hirvittäviä kompromisseja. Niinpä me aloitimme jotakin uutta. Kaikista tärkein asia ei ole se suuri ja kaunis historiallinen kirkkorakennus. Kaikista tärkein on se alkuperäinen sanoma, Raamatun alkuperäinen sanoma. Niinpä me vuokrasimme pienen kirkkorakennuksen. No, se on vanha apteekki. Ja nyt me tarjoamme vanhaa ja perinteistä lääkettä meidän kirkossamme. Ensin me teemme diagnoosin. Jumalan laki on paras stetoskooppi. Jumalan laki on muuttumaton. Se kertoo meille, että me olemme kaikki syntisiä ja me kaikki tulemme kuolemaan. Mutta Jeesus on lääke. Tuo lääke on hänen armonsa ja anteeksi antamuksensa. Tuo lääke on tarjolla jokaiselle, joka katuu syntejänsä. Tuo lääke on häntä varten, joka haluaa tehdä käännöksen Jumalan puoleen. Mutta tuo lääke on hyvin kallista. Sen hinta on hänen verensä hinta, Jeesuksen veren. Meillä on hyviä uutisia. Meillä on lupa jakaa tätä erittäin kallista lääkettä ilmaiseksi. Minä kerroin, että Suomen kirkon tilanne on paha. Diagnoosi on pahanlaatuinen. Mutta minä tiedän hyvän lääkkeen. Ja meillä on vielä vapaus työskennellä uskon puolesta Suomessa. Tämä on Jumalan suuri lahja.